No niin, tervetuloa tämän erikoisammattitutkintojen striimin kuunteluun. Eli nyt on vappupäivä 30.4.2020 ja ajateltiin puhua tällaisesta kuin laadun merkitys pintakäsittelyssä, ja sitten otetaan vähän standardeiden kautta näitä asioita myöskin. Ja meillä on taas oikeastaan enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Ja toi, että mitä asioita tulee ottaa huomioon laatioarvioidessa ja mitkä asiat kuuluu pintakäsittelyn työhön, mitkä esimiehen ja miten pintakäsittelyprosessin eri vaiheet vaikuttaa laatuun. No nyt sitten kun napataan täältä standardeista vähän sen, niin standardeissahan mulla on 12944 standardi tässä auki ja siinä käytetään yleisesti kerrotaan, että mitä pintakäsittelyssä tarvitsisi tämän laadun eteen tehdä. Ja, tämä lähtee ihan siitä esikäsittelystä ja käy läpi koko sen kirjon, että mitä sille tuotteelle tehdään siellä maalaamossa. Mites Petri? Niin, täytyy tietysti muistaa, että me puhutaan nimenomaan korrosiosta maalauksesta. Kyllä. Missä nämä standardit on niin aivan äärimmäisessä tärkeässä roolissa laatua ajatellessa. Ja oikeastaan voisi ajatella, että ne rupeaa siinä tuotemaalauksella kanssa, että melkein mikä tahansa firma, niin siellä pitäisi Kyllä. saada siitä, niin kuin se korrosioesto, mutta myöskin se kestävyys ja Kyllä. sitä kautta se laatu. Että Kyllä. Että kyllähän niin kuin, puhutaan, jos ajatellaan metallituotemaalausta, korrosioista maalausta, niin ne alkaa niin lähellä nykypäivänä olemaan jo toisiaan, että ei olla mun mielestä enää kaukana siitä, että voidaan puhua samasta asiasta. Niin. Itse asiassa jauhemaalaus tulee aika hyvin sillä tulee, perässä. Se tulee ihan täysin. Kehittyy kovaa kyytiä. Mites Mikko? Joo. Taas käytetään sua hyödyksi tässä. Että okay. Mites sä kun lähdet laatua miettimään siellä teidän firmassa, niin mitä asioita sä otat huomioon siinä, kun sä arvioit sitä, että miten tämä laatu saadaan tehtyä? Tietysti sen, että mitä maalataan, se vaikuttaa tosi paljon, että minkälainen se tuote on. Sitten tietysti se, että mitä meidän esikäsittelyllä pystyy tekemään. Mm-hmm. Ja mitä meillä on olemassa olevia esikäsittelyitä. Eli esikäsittelyn laske myös suihkukuppiin. Ja miten se vaikuttaa siihen halutun laadun halutun laadun saavuttamiseen. Kyllä. Onko teillä sinkittöjä pintoja siellä missään tuotteissa? On meillä muutamasta tuotteesta jo, että on ihan maalataan sähkösinkittyä, teräslevyä, kuumasinkittyä teräslevyä ja sitten kuumasinkittyjä kappaleita. No vaatiiko ne teillä, jos haetaan sitä, mikä teillä on se tavoitteen laatu tuotteille? Jos puhutaan sen rasitusluokissa esimerkiksi, niin. Niin, no se on vähän meilläkin tavoite on aina paras mahdollinen. Joo. Mutta me pyritään siihen, nyt kun saatiin selville, että meidän maalausjärjestelmä vastaa C5-luokkaa, tai ei vastaa, vaan me päästään tällä järjestelmällä C5-luokkaa vastaavaan korrosio-rasitusluokitukseen. Okay. Niin me pyritään joka tuotteessa siihen samaan, että meillä ei ole niin kuin. Eli te tähtäätte ihan selkeästi joka tuotteen kohdalla sinne C5-luokkaan tai siihen? Joo, okay. Kyllä. Joo. Et me ei eri tehdä heikompaa laatua. Nimenomaan, se on varsin selkeä, että teillä ei välillä, että nämä menee C3, nämä 4 ja nämä 5, vaan te ette aina tähtäätte sinne. Kyllä, aina on sama. Ei ole mitään, ei ole poikkeuksia. Okei. Okay. Mites teillä on, sä joudut Mikko nyt pieneen hiilostukseen, kun sä oot ainoa osallistuja opiskelijoista, niin kysytään tällainen, että nyt kun teillä on toi C5, se on aika kova se on niin laatustandardi, niin miten ne on määritelty maalausohjeet sitten sitä varten? Onko yrityksessä määritelty erikseen maalausohjeita, että millä tähän luokkaan
C5 päästään. Siis on, on. Meillä on sisäinen standardi, jonka, joka, tota, mistä itse asiassa viime kerrallakin ehkä vähän puhuttiin. Eli tosi paljon se tulee, se, että siihen päästään, niin tulee vahvasti siitä, että ylläpidetään koko aika sitä prosessia tietystä pisteestä. Eli siellä on joka maalauskerta tulee tietyt testit, tietyt lisäykset, tietyt mittaukset, koko aika testataan esikäsittelyä, että mikä siellä on vahvuudet, mikä siellä on happopisteet ja niitä säädetään sitten tarpeen mukaan, mikä siellä on pH, pidetään se pH on tosi tarkka, että siitä varsinkin pidetään huoli, että sirkonium pinnoite on siinä päällä täydellinen. Sitten totta kai me koko aika, jotta me pystytään myös ylläpitämään sitten sitä itse maalausjälkeen, niin huolletaan meidän maalauslaitteita ja tarkkaillaan sitä maalaustulosta, että miltä se näyttää. Eli se ei ole vaan pelkästään sitä, että vedetään näillä niin pitkään, kunnes rupeaa sutta tulemaan, vaan se on jatkuvaa tarkkailua siinä, että me varmana pystytään siihen, tai että me käytetään optimaalinen määrä maali ja optimaalinen määrä aikaa siihen kokonaisuuden saavuttamiseen. Kyllä. Hankalasti. Eli käytännössä seuraatte prosessia jatkuvasti, että saatte sen laadun pidettyä siellä tavoitetasolla. Sitten meillä on vielä se, että totta kai me tehdään hilaristikkotestit ja kalvovahvuuskittaukset määräajoin. Ja siitä tehdään sitten pöytäkirjaa ja merkataan maalierät, että me on mahdollisesti jäljitettävissä myöhemmin. Ja teillähän on totta kai sitten niin kuin varmaan viralliset testit suoritettu, että te olette päässyt sinne. On kyllä. Onko tarkoituksena testit toistaa säännöllisin välein esimerkiksi? On. Kerran vuodessa on tarkoitus toistaa. Se on todella hyvä, näin kannattaa tehdä. Sitä suosittelen kyllä lämpöisesti. Että se kertoo paljon, sitten, että ei mitään yllätyksiä tule sitten matkalla vastaan. Joo, ihan turha tuudittautua siihen, että kun me kerran ollaan saatu ne onnistumaan, niin ne on siitä ikuisuuteen toiminut. Se on juurikin näin. Kyllä. Minkälaisia kalvon vahvuuksia jauhemaalauksessa tuo C5-luokka vaatii? Muistaaksä? Mun pitäisi muistaa, sanotaanko näin. Mutta me ollaan vahvasti menty täällä omalla sisäisen standardin mukaan, että niin kun, varsinkin kun alumiinia maalataan, niin tuo korrosiostandardi ei, ja pulverilla maalata. Nimenomaan, kyllä. Joo. Meidän täytyy mukailla sitä tosi paljon, eli mennään yksi kerros ja kaksi kerros maalauksista, kun testattiin kappaleet, niin mentiin ennemmin sen käyttöteknisen tiedotteen mukaan, mitä se antaa meille raja-arvoja, kuinka paljon voidaan maalia esimerkiksi käyttää. Okay. Ja nyt meillä kappaleissa, mitä maalattiin, niin se tähdättiin 80 ja 120 myy väliin, mutta oikeasti se oli 100 myytä, mikä haettiin siellä, ja siihen tähdättiin, ja se oli että keskiarvo oli kuitenkin siitä 100 myystä, niin se 80% vähintään, niin kuin standardi määrittelee. 2-kerrosmaalauksesta haettiin 200 myytä, ja siinä oli myös se keskiarvovideo, ei keskiarvo, vaan se asia, jokaisen lasketun pisteen, minimi alaraja piti olla 80% siitä määritellystä kalvopahvuudesta. Pitää kysyä tässä välissä vielä Petriltä, että sulla on edellinen työpaikka, teitte märkämaalausta standardilla. Mikä oli teidän standardi siellä? Siis meillä oli kanssa sisäinen standardi. Joo. Totta kai pohjana käytettiin näitä korrosiostostandardeja käytettiin pohjana. Ja itse mä ajattelin tosiaan, että ne on niin kuin se minimi. Joo. Ja sitten me
haettiin kanssa omat maalausjärjestelmät ja ne testattiin kaikki ja siellä oli kanssa tätä jatkuvaa seuraamista, että ne säännöllisin välein ne testattiin virallisessa laboratoriossa, niin testilevyt sitten ja muuta. Että me haettiin tavallaan se oma, millä me päästiin siihen. Mites tota... Samalla lailla kuin Mikollakin näkyy. Onko tota, oliko selkeästi pintakäsittelyllä saatavilla se tieto, että miten nämä asiat tehdään ja miksi ne tehdään? Esimerkiksi teillä, Petri. Joo ja ei. Et silleen, että tietoa sai, kun osasi kysyä. Se oli siinä ehkä siihen enemmän. Mutta sitten kun sä löysit henkilöt tavallaan niin tuolta teollisuuden ulkopuolelta, kentään näitä asioita alettiin selvittää, niin sitten sitä alkoi niin sitä tietoa tulemaan. Sitten alettiin niin ymmärtämään niin sellaista jompa juoni, että mikä tämä on. Ja joo. Siinä meillä oli tosiaan isona apuna meidän maalin toimittaja, että se oli niin valtava iso apu siinä, että se käynnisti meillä nämä laatuun liittyviä asioita paljon ja se auttoi meitä asiassa paljon. Joo. Meillä oli sama juttu kanssa, anteeksi, että kun puhun päälle sulle, mutta, mutta nimenomaan kanssa tämä, että laadun, toi maalin toimittaja oli vahvassa asemassa ja heiltä tuli tota, tosi paljon niin kuin apua. Myös sitten tota, esikäsittely kemian toimittajalta sai kyllä hyvää feedbackia, että he teki niin kuin yhteistyötä maalin toimittajan kanssa. Kyllä. Ja sitten itse kävin siinä määrättyjä koulutuksia sitten läpi ja sitä kautta niin kuin oppi tunteen nämä standardit ja tämmöiset, niin sitten osasi niitä käyttää taas apuna siellä. Että esimerkiksi kun mä kirjoitin maalaukseen liittyviä työohjeita, mulla oli aina kyseisen vaiheen standardit siinä vieressä ja mä vertasin koko ajan ja katsoin sieltä, että asiat menee oikein, ettei työohjeessa puhuta sitä ihan puuta heinää. No, tota... Miten tota, toi maalausohjeiden päivitys esimerkiksi Mikko teillä, niin onko se sillä, että sä teet niitä vai teet sä laadun kanssa yhdessä? Niin? Mä teen laadun kanssa yhdessä. Ja nimenomaan tämä maalaus, no nyt ei taas sitten mieleen, että mikä tämä oli, mitä mä haen, mutta, mutta tota, juuri laadun kanssa yhdessä, koska laatu tietää tai laatu määrittelee sen, että mitä he haluaa, ja sitten mä kerron sen, mihin me pystytään. Joo. Ei ole koskaan konflikti siitä väliltä, vaan me ollaan aina niin kuin ihan yhteisymmärryksestä näiden kanssa. Eli on niin teillä tavallaan se laatuosasto on asiakkaaseen yhteydessä, ja se loppukäyttäjän määritelmä tavoiteltavasta laadusta tulee tavallaan sieltä sitten. Ja asiakkaalta. Niin, asiakkaalta vai teiltä itseltä? Käsittääkseni tulee teiltä itseltä, eikö tuu? Se tulee meiltä itseltä nimenomaan. Joo. Ja siis teillä kuitenkin on niin kuin oma tuote, mitä te teette, niin se ei silloin tavallaan tuutte, vaan te pystytte myymään sitä suoraan sinne rasitusluokkaan. Kaikki alemmat luokat pystytte suoraan myymään siitä. Ja se on hyvä. Että esimerkiksi meillä oli kanssa oma tuote, mitä me tehtiin, mutta asiakas määritti ne olosuhteet, mihin se tuote menee. Ja meillä oli kaikille olosuhteille luotuna omat maalausjärjestelmät ja sitten me itse valittiin sen mukaan aina se järjestelmä, millä maalataan. Sama juttu. Sitten on tietysti taas alihankkijoita, millä on puhtaasti se asiakas määrittää ihan täysin sen korsioston niin sen laadun, mitä se pitää olla. Ja sitten sitä tutkitaan ja sitten kun se löytyy se oikein, millä se päästään, niin sillä tehdään sitä sille asiakkaalle. Tässä on meidän välillä törmännyt sellaiseen, että asiakas kun määrittelee sen tavoiteltavan laadun, niin saattaa olla pintakäsittelijöillä tai pintakäsittelyosastolla on itsellään erilainen käsitys siitä, ja sitten kuitenkin tekee sen niin kuin oman käsityksen mukaan, ja sitten se ei välttämättä olekaan. Ja se ei ole sitten enää siinä vaiheessa, kun aletaan niin kuin asioista kinastelemaan, niin se ei olekaan enää hyvä homma, että on tehty niin kuin oman pään mukaan niitä asioita, vaan ne pitäisi aina sitten sopia, ja mieluummin vaikka paperille saada ne sitten, mitä on sovittu. Ja kun mä tässä mietin tätä aihetta, niin mulla on tämä 12.94/7 nyt auki tässä. Ja kyllähän tämä standardi aika hyvin määrittelee sen, että millä tavalla se pitäisi kyllä tehdä se tuote. Kyllä. Tuote. Ja kerrotaan jopa ihan siitä, että missä kohtaa otetaan korroosio, ennen korroosion estoa, niin missä kohtaa on kemiallinen esikäsittely, missä on mekaaninen ja minkälainen mekaaninen ja niin edelleen. Olen itse vaan törmännyt aika usein siihen, että yrityksissä saattaa esimerkiksi tämä kemiallinen mekaaninen olla väärinpäin. Sitten sitä otellaan jollain, niin kuin,
tuotannollisilla syillä. Joo. Ja siitäkään ei ole sellaista yksiselitteistä määritelmää, että mun mielestä standardi kuitenkin aika hyvin niin kuin kertoo, että missä vaiheessa on poistettava ne pinnan niin kuin epäpuhtaudet. Niin kuin äsken juuri sanoin, sen takia mä käytin sitä itse, kun mä työohjeita tein, niin mulla oli aina ne standardit apuna siinä. Että se auttoi niin kuin asioita todella paljon. Sitten mitäs työvälineistä voisi oikeastaan, millä tavalla ne liittyy sitten niin kuin laadun tekemiseen? Niin, tuossa voidaan miettiä jauhemaalamossa tietenkin, niin mikä se on Mikko tärkein asia sun mielestä jauhemaalamossa työvälineissä, että se laatu onnistuu? Työvälineistä tärkein, että laatu onnistuu, se että ne on säännöllisesti huollettu ja niitä on käytetty, niin niitä kuuluu käyttää. Levehteet on rikki ja ne toimii niin kuin niiden pitäisi olla. Ja mielellään henkilö, joka niitä käyttää, niin osaa käyttää niitä, tietää, mitä tapahtuu, kun niitä säädetään, tietää, mitä asioita siellä täytyy vaihtaa, jos joku ei toimi niin kuin pitäisi toimia. Se on juuri näin. Onko teillä muuten huoltokirja linjastolle? Mitä? Onko teillä olemassa huoltokirjaa? On. Ja me ollaan sitten sen mukaan vielä määritelty niin kuin erikseen kuvalliset huolto-ohjeet maalaamoon, jota tehdään sitten orjallisesti joka maalauspäivä, kerran viikossa, kerta kuukaudessa, 3 kuukauden välein, 6 kuukauden välein, vuoden välein, joka toinen vuosi. Ja sitten on vielä mitä muut tekee, mitkä tekee niin ulkopuolinen henkilö. Kuulostaa esimerkilliseltä. Joo, ja kaikki on ihan kuvallisin ohjein tehty vielä, eli ne on mahdollisimman yksinkertaisesti vielä tehty, että, tai selitetty, että kuka tahansa periaatteessa pystyy tekemään. Kyllä. Joo. Ja nämä on just niitä oivallisia asioita, kun nämä asiat tehdään tälleen, niin just niin kuin esim. Tuossa esitit, niin ne auttaa ihan suoraan sinne laatuun silloin. Se on juuri näin. Ja sama, että varmaan niin kuin märkän puolella, että se on niin kuin ihan sama asia, että sellainen laitteisto on siellä kunnossa ja se laadun tekeminen on helpompaa. Ja siellä enemmän sitten korostuu tietysti näiden suuttimien merkitykset ja tämmöiset, että ne oikeasti vaihdetaan silloin, kun ne on kuluneita, eikä niitä. Yllättäen usein törmää siihen, että korkeapaineruusku mikä tai 2K-laitteisto, mikä oikeasti niin kuin määrittelee pitkälle sen laadun onnistumisen, niin se on tosi huonossa kunnossa huoltamatta. Niin. Joo. Huoletaan vasta sitten, kun se menee sellaiseen kuntoon, ettei se enää toimi. Ja se menee mun mielestä puhtaasti taas sinne henkilöstön osaamiseen kautta ammattitaitoon sitten, tai tällaiseen niin kuin yleensä tässä, kiinnostukseen asioista tehdä. Tässä just eräässä yrityksessä vierailin jokin aika sitten, niin siellä vaikka työjohto sanoi, että ei nosteta painetta laitteistoon, niin kaveri nosti painetta, kun ei viittinyt pestä suodattimia. Se loppujen lopuksi sitten tilanne oli se, että kun kokeilin niin kuin ruiskua, niin sieltä tuli sitten niin kuin sellainen melkein metrin mittainen tiukka, millä olisi pitänyt pystyä maalaamaan. Aivan. Ei siinä oikein voitu muuta tehdä kuin aloittaa niin kuin laitteiston huollolla se koko homma. Niin. Kyllä. Sittenhän tietysti nuo pintakäsitelty kappaleet, se on tietysti oma lukunsa, että jos ne ei ole, niin kuin, miten nyt sanoisi, ne ei täytä laatuasteita, määrättyjä laatuvaatimuksia, niin ei se pelkällä maalilla sitten sitä enää korjata sitä tilannetta, vaan sitä pitää olla terästyöasteet kunnossa ja kaikki nämäkin sitten. Ei se ei toimi ihan oikeasti kaikkeen, että hyvä siitä tulee sitten maalaa. Joo, ei nimenomaan. Että tässä meistä jokainen varmasti tietää nyt, mitä ollaan läpi asioita käyty tässä koulutuksien varrella ja muuta. Että se on se esikäsittely, se on niin valtavassa isossa roolissa ja itse se kappale, mikä aina se on. Että. Niin ja sitten itse asiassa törmännyt joskus sellaiseenkin, että voi olla, että monesta työpisteestä mennyt läpi epäkurantti kappale, kun ei sitä oikein kukaan katso sitä laatua, että sitten niin kuin maalari huomaa, että jaahas, tämä hitsaussauma puuttuu tai
pahimmassa tapauksessa täällä on joku muu isompi vika koko hommassa ja sitä on voinut jo kymmenenkin ihmistä ehkä tarkastella oman työnsä näkökulmasta, mutta on unohtanut katsoa sitä kokonaisuutta, mikä on se laatu, vaatimustaso. Kyllä. Tämä mun mielestä, mikä on tuo henkilöstön osaaminen ja ammattitaito, se on aika merkittävä iso vaikuttaja. Vaikka sulla olisi minkälaiset standardit ja hienot laatuprosessit ja kaikki tämmöiset, kuinka viilattu kohille, niin ne ei toimi, jos ei henkilöstö ole ammattitaitoista tai kykene toteuttamaan niitä, niin ne ei vaan kerta kaikkiaan silloin toimi. Ihannetilannehan olisi se, että se maalari oikeasti, tai tavallaan, että sillä olisi se tieto, ymmärrys sitä korrosioista maalauksesta, mitä heillä suoritetaan, että jos esimerkiksi maalataan sinne seinälle luokkaan, että se maalari oikeasti tietää, että mitä se tarkoittaa ja miksi maalataan sitten tämmöisellä ja tämmöisellä systeemillä ja muuta, niin se auttaa pelkästään se tieto jo siihen laadun saavuttamiseen. Voissakin tulee monta kertaa semmoisia vastaan, että ei niin kuin maalarilla ole mitään käsitystä, että silloin vaan ilmoitettu, että vedät tai ja tämän verran tätä maalia tai ja tämän verran maalia päälle, niin se on hyvä. Katsotte, ettei tule valumia. Kyllä. Niitä tulee silloin tänne vastaan. Huonolla tuurilla se on vielä tehty niin, että tämä maalari ei ole tehnyt sitä hommaa koskaan aikaisemmin vielä, että hänelle isketään muistakaseen ja ilmoitetaan, että nyt maalataan ja maalaa sen näin ja hän ei niin kuin ymmärrä prosessista mitään. Ei siitä mitään tavoitellaan mitään, eikä siitä lopputuotteesta, mistä se menee tai mikä siitä tulee, niin yhtään mitään. Kyllä. Eli kyllä siinä käytännössä pitää kaikkien kolmien asioita, niin kuin standardien, tekijöiden ja sitä kautta tulee se laatu siihen. Nämä kolme asiaa, kun saadaan niin kuin toimii yhteen, niin silloin homman pitäisi skulata aika hyvin. Kyllä. Joo, tässä niin kuin mietin itsekseni, että me nyt ollaan tämän koulutuksen kautta oltu paljon tekemisissä eri yritysten kanssa. Me törmätään periaatteessa ihan täsmälleen samoihin ongelmiin melkein joka firmassa, kun mennään uuteen yritykseen ja katsotaan, niin se on yllätys, että se koulutuspohja on, niin kuin, se oikeastaan puuttuu se teoreettinen osaaminen. Käytännössä kokonaan. Ellei jos sitten isompi yritys, missä on otettu huomioon näitä asioita, mutta mennään vähän pienempiin firmoihin, niin aika usein siinä mennään sen mukaan, että se on niin kuin perusperiaate on se, että sen on perustanut joku hintakäsittelijä esimerkiksi joskus se firman ruvennut tekemään pienyrittäjänä sitä hommaa ja sitten se saattaa olla, että se tieto ja ymmärrys maalaamisesta, pintakäsittelystä on jämähtänyt siihen kohtaan, kun se firma on sen verran kasvanut, että se yrittäjä on jäänyt itse pois eikä enää päivitä tietoonsa. Sitten sinne on otettu sellaisia, ne on aika vahvoja persoonoita, monesti ne pienyrittäjät, niin otettu sellaisia maalareita, jotka tekee kaiken mitä käsketään. Mutta valitettavasti tällaiset kaverit ei tee mitään muuta. Eli niiltä puuttuu se ymmärrys siitä oman ammattitaidon ylläpidosta. Ja se onkin sitten, jos se on 10 vuottakin pyörinyt sillä, että se pomo on siellä ei ole enää siellä suorittavassa työssä, vaan hoitaa niin kuin esimiestehtäviä ja maalarit on valittu sen mukaan, että ne tekee mitä käsketään, mutta se mitä käsketään on siinä tapauksessa 10 vuotta vanhaa näkemystä, niin jos ei sitä ole päivitetty, niin silloin se menee aika nopeastikin rupeaa vinoutumaan se tekeminen. Niin ja sitten siellä voi olla, näitäkin tulee vastaan, että se on niin sanotusti konepaja, yritys, mikä tekee määritellaisia tuotteita, kappaleita, ja siellä on se maalaaminen ollut se pakkopaha, mikä niin kuin on vaan tehtävä, kun on luvattu maalata ja muuta. Ja siinä vaiheessa, kun aletaan puhumaan korrosioista maalauksesta, niin varmasti on tällä asenteella tullut ongelmia sitten vastaan. Ja siinä vaiheessa, kun ongelmia tulee vastaan, niin alkaa käymään kalliiksi, niin sitten aletaan pyytämään apua ja tietoa vasta siinä vaiheessa ja muuta. Että valitettavan usein niin kuin se on vaan semmoinen, että maalataan, kun pitää maalata. Ja sitten tuossa niin kun vielä tuon osaamisen ja ammattitaidon jatkeenahan on tuo dokumentointi. Kyllä. Niin kyllä se on yleensä käsi kädessä sitten sen kanssa, että jos maalarit ei osaa
sitä teoria-asiaa, teoriapuolta siitä omasta ammatista ei ymmärrä, mitä tekee vaan kun käsketään maalata, niin hyvin harva heistä pystyy sitten myöskään tekemään näitä mittauksia, kalvon vahvuusmittauksia, ehkä hilaristikkoa tai jotain muuta, muuta sellaista dokumentointiin liittyvää. Niin, ja tietysti tuommoinen kalvon paksuusmittaus, niin kyllähän jokainen, kun sä mittari annat käteen, niin jokainen mittaa ne. Mutta sitten kun aletaan oikeasti katsoa, miten ne tehdään standardin mukaan ne mittaukset, niin eipä se ollutkaan ihan niin simppeli juttu taas. Että. Ja sitten se, että siellä on liian helppo mitata aina hyvistä paikoista. Maalari tietää, mistä mittaan, niin tulee oikea kalvon vahvuus. Mutta siitä päästään siihen niin kuin tekemisen laatuun, että silloin kun se tekijä on tekijä, kaveri ja muuta, niin niitä mittauksia voidaan ottaa sitten mistä vaan. Niin se on hyvä aina. Joo, mitäs mieltä Mikko oli tästä näkemyksestä? Sä oot nyt kouluttautunut aika pitkään tässä meidänkin oppilaitoksessa. Totta, se pitää paikkaa, se tuntuu, että ikinä en valmistu. Aina on jotain uutta ja ihmeellistä. Aina te keksitte jotain niin kuin vielä hankalampaa, mikä tulee vaikka meille ja näytätte taas, että ai, tämäkin voisi tehdä paremmin, jolloin itse on eka käy ihan pohjassa ja sitten taas uuteen voittoon sieltä, koska ymmärtää sen, että hei. Niin, mutta aina. Se hieno fiilis siinä, kun, sitten, kun sä niin kuin hoksaat, että se ymmärtää oikeasti se asia. No, on mahtavaa, että se nimenomaan sen jälkeen, kun olen hoksannut ja tehnyt sille jotain ja huomannut, että hei, tämä oikeasti tämä vaikuttaa tosi paljon kaikkeen, niin se on sellainen, että voi rintarottimilla painella tuolla kylillä menemään ja kaikki muut ihmettelee, että mikähän totakin vaivaa, itse tietää sen, että ei saa kyllä, mä tänne jossain vaiheessa. Ei, no. Kyllä, eli mutta tieto pitää tuskaa, voisiko sanoa näin? On nimenomaan tieto pitää tuskaa, mutta itsellekin otin tuosta justiinsa muistilapun ja kirtin tähän, että standardin mukainen mittaaminen. Niin. Siinä tuli heti sellainen itselleen, että hetkinen, mun täytyy oikeasti niin kuin tarkistaa asia ihan. Voin sanoa sen, että mä teen sen juuri niin kuin standardi määrittelee, eikä vaan niin, että no mä otan tosta ja tosta ja tosta. Kyllä. Mutta se pitää paikkansa, että se on tosi helppoa nimenomaan ottaa siitä kappaleesta ne tietyt kohdat ja sieltä löytää ne. Kyllä. Sen takia itselläkin nämä hilaristikkolevyt esimerkiksi sitä mittaa, niin ne on vahvasti, me ollaan määritelty tarkasti ne paikat, että mistä ne otetaan ne mittaukset. Mä joka kerta piirrän ne erikseen siellä ja lain viipalla. Tai kirjoitan siihen, että mikä se kalvopaneeli, eli siinä ei pääse puhtaamaan. Se on oikein. Mä tässä loppuun ajattelin vielä puhua siitä, että tuo dokumentointi, niin sen kanssa käsi kädessä kulkee monessa yrityksessä se, että mietitään myöskin kunnossapitoa, että joku kappaleet voi olla niin isoja, että niille annetaan vaikka se 25 vuotta taikka ylikin se tavallaan erittäin korkea kestävyys sille tuotteelle tai vaaditaan, niin jotta sitten päästään, niin se vaatii kyllä sitten jo se jonkinnäköisen suunnitelman siihen kunnossapitoon myöskin sitä korrosioista ylläpitämiseen. Kyllä, ja se dokumentointihan korostuu vaan siinä vaiheessa, mitä korkeampiin korrosiologiin ja kestävyysaikoihin mennään, koska se on taas sitten, niin kuin mä olen monet kerrat sitä sanonut, että se reklamaatiotilanne, kun se sieltä joskus se rekkula tulee, niin se on niin paljon mukavampi sitä reklamaatioa alkaa hoitaa, kun sen oma pesä on siisti, siellä on kaikki dokumentit siitä kappaleesta löytyy ja pystytään näyttämään, että asiat on tehty oikein meillä. Tässä meinaan tullaan siihen, että sitten se suojamaaliyhdistelmä, mikä on valittu siihen pintakäsiteltävään tuotteeseen, niin se voidaan ajatellakin sillä tavalla, että sitä käyttöikää pidennetään sillä kunnossapitomaalauksella jossain tai huoltomaalauksella jossain kohdalla. Mutta tuo on siis omalta kohdalta voin sanoa, mitä on tullut entisessä elämässä niin sanotusti vastaan. Mehän määriteltiin esimerkiksi asiakkaille, että heidän piti käydä tyyliin kerran vuodessa tarkistamassa sieltä, onko maalaukset pysynyt kunnossa. Joo. En tiedä, kävikö yksikään asiakas oikeasti ikinä katsomassa niitä. Joo. Sitten kun sinne mentiin vaikka 10 vuoden jälkeen, sitten tuli, että hei, täällä on ruostunutta tavaraa, että mitäs tehdään.
ja ihan ovat itse laiminlyöneet sitä kunnossapitotarkastuksia. Tässä on nimittäin muutama asia, mikä mä ajattelin, että mä luen itse asiassa suoraan tätä 12.4. dokumentista, eli tämä on se viimeinen kahdeksas siinä, niin sellaisia asioita tulee ottaa huomioon, tällaisia muuttujia, eli vaadittu kestävyys, mitä on sovittu se asiakkaan kanssa, ympäristöolosuhteet ja erityisrasitukset, pinnan esikäsittely, se otetaan jo tässä, kun ruvetaan laatimaan sitä huoltoa kautta suojamaalausta, niin se esikäsittely pitää, eli tämä, jos ajatellaan, niin tämä menee tosi pitkälle, se ennakointi. Sitten maalien eri perustyypit, sitten maalikerrosten lukumäärä ja tyyppi, mikä on pohjamaalia, mikä on välimaalia, mikä pintamaalia, myöskin määritellä, että miksi, mikäkin näistä kuuluu tähän maalausjärjestelmään. Sitten on levitysmenetelmät ja vaatimukset levitysmenetelmille. Myöskin tässä kohtaa voisi kuvitella, että levitysmenetelmät huoltomaalaukselle. Myöskin huoltomaalauksella kerrosten lukumäärä, tyypit, mitä tyyppejä siinä huoltomaalauksessa pitää käyttää. Sitten levityspaikka, onko se kone, palautetaanko se laite sinne konepajalle vai onko se joku saa rakenne, että se on tehtävä siellä, missä se on kiinteänä. Minkälaisia telineitä voisi hyödyntää siinä, jopa niinkin pitkälle, että miten se maalataan sitten siellä paikan päällä. Onko siinä, siihen voi olla, riippuen tuotteesta, niin siihen tehdään jo suunnitteluvaiheessa jotain kiinnikkeitä, että saa telineen kiinni. Riippuu niin paljon siitä kappaleesta. Sitten ne kunnossapitovaatimukset tulevaisuudessa myöskin, että jos niitä on, ja terveysturvallisuus ja ympäristösuojeluvaatimukset. Meillä esimerkiksi oli kirjoitettuna suoraan korjausmaalausohjeet, missä nämä asiat oli otettu huomioon. Ja se oli täysin niin kuin yksiselitteiset ohjeet, miten sen korjauksen pystyi tekemään. Itse asiassa hän jo kuvailikin tuota kunnossapitovaatimusta siinä. Että. Mites Mikko, teillä on vähän erilainen tuote, se ei ole niin... Se on mikään kantava rakenne yleensä, se valasin, niin onko niin oikeasti tehnyt tällaisia, tuleeko teille yleensäkään niin kuin tilanteita, että teidän pitäisi niin kuin miettiä huoltomaalausta niille? Ei tule itse asiasta, että se nykyään, tai aloitetaan historiasta, meillä on kuollaan meidänkin tehtävä, vanhimpia valaisimia katosta pois, niin sinne on siellä on leima tuosta valokoneesta tai sisuskaluista kiinni, jotka on jostain 70-luvulta. No. Eli ne on niin kuin pirskati vanhoja tuotteita, koska niissä on, niihin ei tarvinnut välttämättä vaihtaa kuin toi poltti. Nykyään kun on LED-teknologiaa paljon, niin joka tapauksessa oli se LED kuinka hyvä tahansa, niin se ei kestä tiettyä määrää pidempään. Käyttötuntia pidempään, jolloin se LED-kone, LED-palon lähde hajoaa sieltä ennen kuin se on se korjausmaalaus tai se huoltomaalaus olisi ajankohtaista. Okay. Siinähän voisi ajatella, että koko tuotteella pitäisi olla silloin sellainen käyttöjen oletusarvo, mikä menee sen levin mukaan ja sitten siinä kohtaa, että uusitaanko osittain vai uusitaanko kokonaan. Kyllä joo, että meilläkin on tällainen hetkinen, oliko se sitten standardi, joka määrittelee, oliko 2002, että kaikki valokoneet pitäisi olla teollisuusvalaisimissakin vaihdettavia. Eli sieltä sinne tarvii vaihtaa muuta kuin alle, joka tekee meille juuri sen, että kun meidän valaisimista palaa ledit, niin ainakin nyt tällä hetkellä suurimmassa osassa on näin, että kun ledit palaa, niin ei tarvitse muuta kuin ne sinne vaihtaa. Päivittää uusi asennusalusta sinne, eli nämä on niin kuin ledit kiinni plus piuhat, niin uusi asennusalusta kiinni sinne valaisimme ja sitten ei muuta kuin kovaa ajoa. Että tästä ruvetaan tulee sitten siihen, että kun vaihdetaan nämä valokoneet, sitten voi olla, että täytyy miettiä sitä huoltomaalaustakin niihin. Mutta yleensä nämä on, mistä meillekin tulee sitten jos takaisinpäin valaisimia, jostain syystä ne haluaa lähettää meille vanhat, kun ne meiltä saa uudet, niin ne on niin kovan jaan ja pölyyn ja kaiken muunkin peitossa, että sieltä on niin kuin
kukaan ei mene, tai ainakin vaikuttaisi siltä, että kukaan ei ole valmis edes nipeä sinne tota, katorajaan katsomaan, että onko se syöpynyt se maali sieltä vai ei. Siinä vaiheessa varmaan tulee sitten taloudelliset seikat, joita on halvempi jopa laittaa uusi tuote. Että on paljon helpompi se, että me myydään uudet valaistimet, jos on taas tehokkaampia ja se on se päivittynyt se kokonaisuus siihen ja ne on muutenkin niin ominaisuuksiltaan taas heille parempia. Kyllä. Se, että me ruvetaan korjaamaan niitä vanhoja valaistimia. Hyvä. Onko Jarilla vielä jotakin mielessä? Joo, mä luulen, että tämä oli tämä vappujuttu tässä. Meiltä puuttuu kyllä vappunaamarit, mutta joku sanoi meille, että ette te tarvitse. Kiitoksia hei Mikko osallistumisesta tähän paneelikeskusteluun ja me laitetaan tämä tuonne YouTubeen sitten saataville tota, ja ei muuta kuin oikein hyvät vaput. Kiitoksia siitä samasta.